Andrò a sentire. Io ho sentito su sciacchi, sciacchi, insieme ai dame, tipo dame. Io le Joo. Ei, vaan se löytää. Katsotaan, jos mä sakkaan, niin se lyö ratsua. Ja suoja. Ja yritti vielä tehdä. Suoja vielä. Joo, siinä oli pieni onsa, mutta sitten mä löin tonne. Nyt mä laulan. Sotilas ennen. Joo. Pieni kehitys. Ja myös kompensaatio. Nyt se on tuo. Nyt on tuo, joo. Niin, siis toihan on ihan mahtit pontista. Niin, että tota... Niin sä hukkaan Mattia nyt sitten. Niin Matti on tuolta, tuolta ukkaa Daamia, tuolta ukkaa Daamia. Kyllä se on vähän niin kuin keissi. Mä sanoisin, että nyt on kyllä ihan lopullista. Miten laskun päälle? Koukko hyökkäys. Tuliko Daamiseen? Että nämä kaksi ei mitään, niin sitten Daamille ei voi tehdä mitään. Mutta ei Daamiseen kuskaa ota yhtään mitään. Kyllä se jotain niistä puolustaa niistä uhista. Joo, jotain. Joo, tai aika köyhisesti. Joo, niin. No joo, okei, no nehän huomioon. Joo, joo. Mietin, että alkaa unohtaa tämän siirron. Se oli pelannut tämän siirron. Kyllä. Siellä on peli vetässä. Joo. Koska se kuitenkin meni sillä tavalla, että mä en tehnyt Mattia, vaan mä jäin turni. Sitten se tos toinen. Se oli tämä Jeden ja Pistri joukko. Okei, joo. Päästin kansainvälimestari on titteli pelaaja tietenkin. Tästä sitä näkee, että joku tuonne 2150 niin saattaa jäädä ihan sun jalkoihin. Kyllä tää on ihan oikea, tää on ihan oikea osuma, joo. Se pelasi noin. Niin joo, tää on se loppuosa. Nyt sä saat shakilla vielä tää. Joo. Näin se meni. Ja sit se pelasi B6. Sit mä Nyt sä olisit, sun ei tarvinnut, sä olisit voinut ottaa sotilla enemmän tällä, no joo. Lyömällä tuonne ja tuonne, mutta... Mutta ehkä tää on vähän niinku liioittelua. On torni enemmän. Niin, mä vaan ajattelin, että mä jotenkin pystyn ehkä reaktoimaan sen. Joo, ei se yhden sotilalle. Joo, mutta hieno peli. Joo, sit se muutama sieltä vie siihen. Joo, mä olin ihan, se vaan niinku se oli kyllä shokki se, kun mä tajusin sen, että lähetti G5, olisi niinku oikeasti päättänyt sen pelin. Mm. Ja sitten toi jälkeen, niin sitten kun se kuningas lähti tänne, mä ajattelin, että kyllä mulla nyt varmasti vieläkin on voittoasema, mutta kuitenkin, että peli olisi nyt päättynyt tuohon. Niin se on kurja sitten, jos ei voitakaan. Niin, jos se lopulta kuningas pyörii tänne johonkin ja sitten se jämähtää, niin sitten, että... Mut jotenkin se ajatus tuntuu olemassa ihan hakusessa, vai F5. Benoni on semmoinen, että sitä pitää pelata taiten, jotta sitä uskaltaa pelata. Joo, se oli mulle, siis mä ajattelin, että se tollanen vahvasti rankittula pelaa Benonia, niin se varmaan tietää sitten paljon sitä teoriaa, ja sitten mä olin vähän huolissani siitä, että mä ajattelin, että mä yritän pelata niin kuin vaan rauhallisesti ja kenttää populaatio. Mä en ikinä nähnyt tuota systeemiä. Vaikutti siinä meidän pelissä ainakin, että se tuntui välttelevä nyt sitten pääjätkyä. Mites päätty tasa. Mulla oli kova hyökkäys päälle ja sitten mä en nähnyt, miten mä lopetan sen, niin mä otin sitten ikusokin. Se oli aika kaoottisena. Joo, siinä oli oikein. Paljon sun lukua? 1900 ja 6. Sama verran kuin Erlokin. Onko tuota epikallaa tai täällä vielä paljon pelissä? Se on muuten pistin ihan takia, Mahdollisesti. Tuloksetkin tulee. No, mutta jos kerran, toivon laittanut sen jälkeen. Kiitoksia, oli jännittävä tehtävä. Kiitos, kun näytit tuon hienon voiton. Jatkat vaan saman mallin, niin kuin se kohta sulla on kakkoslanka valmiin. Montako peliä sulta löytyy? Mulla oli aika yllätys, koska en ole yhden kuvitellut, että on niin 3,5-5, ja mulla tulee pelaaja ja lastenlasta, mä oon 4 peliä nostilla pelannut. Toki oli niin vähän aikaa, että oli oikeastaan aika viikon.
Niin pitäisikö nyt tietokantaan tulla ihan siis tämmöisestä perusviikonloppuilmoituksestakin pelejä? No se on tuota, no, niin siinä on semmoinen, että se riippuu tuota, no, niin vahvuusluvusta, mutta sulla ei ilmeisesti ollut pikkusen sen alle, että ne olisi tullut sinne. Niin, kun mä pelasin aktiivisesti, niin mulla oli pitkään joku 1600. Siitä ei tule mitään se. Niin, mä oon aina ollut siellä jossain B-ryhmässä. Joo, A-ryhmän. Mika mukaan ottaa tuon 900 asia, mitä pelejä täältä lähettää sinne. Okei, joo. Siinä menee raja. Joo, Mika. Se on Rihman Vesakka, mä oon jutellut. Se on tuolla Tässä se on se. Joo, tää on joku, tässä on valkealla kaikki, vaan se on Thank you.
Sille idealle, että tähän on helppo löytää vastaus, tässä on yksi siirto, jos siirtää tämän ensin, niin